on tieto siitä, koska näinkin paljon vedetään kuitenkin kierroksia. Ai. Se oli sitten siinä selysti. Moottoririkko numero, sanoisinko 5. Taitaa olla 4. Oi. Kyllä se siihen viittasi. No se viittasi kyllä ihan tasan siihen. Tuli taas vähän vaikeusastetta. Tuli vähän, joo. Tässä kohtaa Ron Dennis sanoi, että tulisi vähän challengea vähän enemmän taas. Kyllä se oli kuitenkin sen näköinen meininki, että... Se on tossa. Noin, se jysähtää siitä. On sitä myöten sipuli. Sääli. 10 lähtöruutua sitten tasoitusta jälleen. Jälleen kerran, ja nyt on tietysti taas helppo alkaa puhumaan siitä, että tuo valmistajan sarjan maailmanmestaruuden voittaminen menee jälleen ainakin McLarenin vinkkelistä katsottuna niin pikkusen vaikeammaksi. Aika rauhallisesti Kimi ton tilanteen ottaa. No joo, kyllähän Kimi eilen oli kun häneltä nyt sit tentattiin niin oikealta kuin vasemmaltakin sitä, että mikä nyt on homman nimi, niin Kimi sanoi, että kyllähän noi parhaat fiilikset meni jo siinä,